kuutioitukaamme, niin kuin sipulit konsanaan, Joytechin Cuboid, miten sitä nyt lausuukaan, mitä siitä kertoisin, sekä lämpö että tehosäädettävä, tai lämpörajoittava, että tehosäädettävä boksi. 150 luvataan orkkisversiolle maksimiwattimääräksi 2 akulla, mutta päivityksellä tämä saa menemään 200 wattiin asti. Katsotaan pöydän pinnassa tarkemmin noita menukuvioita ja mitä tämä pitää sisällään noin muuten. Moi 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 moi! Näin. Cuboid 150 Joytechiltä siis. Ja perusluotapakkaus. Mitä sieltä löytyy? No laitehan tietenkin on tuossa itsessään olisi tuossa kohtaa. Manuska takuut todistusta. Aika paksu manuska, kannattaa tutustua. Tutustua hyvin, että pääset tuon sielun elämään niin kuin läheisempään suhteeseen. Tarvikelodjusta löytyy kaapeli. USB-kaapeli. Tää tuli Jussilta lainaan alias Sagilta. Mulla on nyt 1,5 viikkoa ollut tää lainassa ja täytyy sen verran sanoa, niin siis mulla on se laite ollut laina, se ei pelkästään tää laatikko, se laitehan on tossa noin. Mutta täytyy sen verran sanoa, että joo, tykkään. Erittäin jees käyttökokemukset tästä nyt tämän 1,5 viikon aikana ollut ja mä oon käyttänyt sekä, tuolla on nikkelikäämi, tuolla on tupla rosterikäämi ja täällä on kanttaalia. Käydään nämä moodit läpi, mutta ihan ensi käydään ulkoiset mitat. 4 senttimetriä noin suurin piirtein toi leveys. Paksuudesta löytyy 2,5 senttimetriä. Ja menisin kommentoida, että enemmän kuin mulla, mutta no joo. Ja 9 senttiä löytyy sitten pituutta. Ei mulla, vaan tällä, joo, tuli varmaan jo selväksi. Eli niin kuin sanottu tuossa yläkuvassa, niin 2-akkunen laitos. Yksi parhaimmista muuten akkusysteemeistä koskaan. Jousivapautteinen tommonen luukku, missä on pikalukko. Ja tää näkyy hienosti muuten, katsotaan, saanko mä valoa sinne. Tuolla näkyy plus ja miinus, eli se kertoo tää laite itsessään sekä tässä kannessa, että mikä nappa tulee tänne kanteen ja mikä nappa menee tonne sisälle. Eli me laitamme siis, siellä on miinus, niin miinus sinne. Ja plus toiseen, niin plus tuonne ja totta kai vastakkain. Noin. Ne laitamme tuosta kiinni sitten sen luukun, omaiset ovat nähneet. 2-akkunen laite. Tässä lukee 150 wattia, mutta tää on päivitettävä versio ja tässä nyt on uusin softa. En tiedä versiota, mutta 200 wattiin tää nyt ainakin menee. Katsotaas. Tää mun mielestä antaa 9 volttia maksimissaan. Eli se kääntyy tolle setupille, mikä mulla täällä on, niin 172,3. 9 volttia. Aika älykäs siinä mielessä, tuon 0,7 tupla. Ja ihan siis kanttaalia tuolla. Okei, ei turauteta noin kovalla lämmöllä sitä kuitenkaan, tai tuolla teholla. Mä oon ajellut tätä nyt tän 1,5 viikkoa sekä nikkelillä, rosterilla että tällä kanttaalilla, eli kaikkia 3 moodia on tullut käytettyä. Noin. Akkukesto tehomoodissa on noin 1,5 päivää vähän päälle. Ihan ok siinä mielessä, että kuitenkin mun on ajanut 80-100 wattia. On ajellut tätä velocityä tossa. Ihan jees. Otetaan pieni. Noin. Joo, se on ihan mukiin menevä akkukesto. Ja totta kai tuossa löytyy USB vielä, jos niikseen haluaa, että niin kun haluaa sillä latailla. 2-akkuisia laitteita mä en välttämättä ihan heti lähtisi kuitenkaan latailemaan tuolla USB:llä, mutta no, hätä ei lue lakia. No okei, muita moodeja löytyy, totta kai se lämpösäätö. 3 painalluksella mennään siis menuun. Ja silloin rupeaa vilkkumaan tuolla power.
plussa on oikealla, plussaa painettaessa, niin vaihtuu moodi. Laitetaan temp NI siihen vaikka nyt ihan ensin. Noin, lukitaan se tulituksella. Mulla on OBS:n TVCT:ssä täällä, mulla on 02 0,2 oominen nikkelisetuppi, nikkeli 200. Ja katsotaan, että toi nestesyöttö on auki, että mä turautan sieltä kuivia saman tien. Noin. Ja näyttääkö se 09? Joo, 019. Joo, kyllä. Niin tällä voidaan myöskin lukita se. Voidaan myöskin sitten vaihtaa tulitustehoa. Taas 3 näpäytystä, mutta tällä kertaa mennään miinuksella. Nyt se vaihtaa tuossa sitten lankatyyppiä, mutta käydään se hetken päästä erikseen. Täällä pystytään vaihtamaan maksimitulitustehoa, millä se lähtee nikkelikäämiä sitten paiskomaan, mutta en mä nyt vaihda sitä siinä kohtaa. Jaha, toi timeoutti on yksi semmonen huono, mikä menee vähän turhan nopeasti mun mielestä. Tossa saadaan plussalla sitten lukittua tai vapautettua toi lukitus tosta käämistä. Mä nyt on lukenut sen tuohon noin. Ja sitten täällä on eri näistä infoa tuossa amperi-kohdassa, jos plussalla painetaan puff counteria ja ajastinta ja kaiken näköistä muuta. Tai aikaa siis, että kuinka paljon on höyrynyt yhteensä. Mutta annetaan se olla tuossa amperissa ja nyt se on nikkelillä. Ja siis, mikäs siinä? Oho, laitetaan vähän hyykiä sinne. On aika tyhjä tää tankkikin, mutta tää rajoitus toimii helvetin hyvin. Mä oon useampaan otteeseen ottanut tästä jo ihan täysin niin kuin maailmaa syleilevät pumpulinmakuiset höyryt, mutta ei minkäännäköistä palannutta, ja noi pumpulit ei ole ollut edes ruskeet. Eli siis se ei ole edes vähäkään päästänyt ruskistumaan sitä, että se olisi niin kuin päästänyt sen tietyn pisteen yli. Toki, totta kai, jos sä säädät tämän täysille 3.15 ja rupeat tulittamaan, niin kyllähän se nyt ruskistaa se. Toki, mutta hyvin toimii. Siis, ja tää on ensimmäinen laite, missä se on oikeasti toiminut todella hyvin. Mun täytyy sillä, kun mä saan takaisin se mun T150, niin täytyy sillä testata sitten vielä, että tällä, kun rakkauteni syttyi TVCTn tankkia kohtaan uudelleen ton nikkelin kanssa, niin täytyy sitä testata vielä, ehkä sitten johonkin videoon. Mutta siinä oli nikkelimoodi, ja niin kuin sanottu, niin mulla on Caterpillarissa nyt tossa sitten rosterikäämit. Mä otan ton hatun pois, niin näkee nekin sitten vielä. Täällä on 2 kappaletta 024 valmiskäämejä. Niin se on rosteria. Toi. Ja tolla lailla laitetaan. Mä en tiedä minkä takia noin on muuttunut rusehtaviksi, noin rosterikäämit, mutta mä en ole koskaan perustanut näistä SS-langoista sen takia, että mulle tulee, mä saan ihan metallisen maun siitä jostain syystä. Mutta siis tää on ensimmäinen kerta, kun mä näen, että ne muuttuu ruskeaksi. Kai ne rupeaa karstottua, luulisin. No, joka tapauksessa. 3 mennään taas. Aha. 3. Noin. Painetaan miinusta, ollaan temppipuolella edelleen. Mutta sitten painetaan tosta titaanilanka. Ei, vaan me halutaan SS 316, eli rosterilanka. Noin. Nyt mulla on rosteripuolella. Ja se mittas sen käämi. Ja nää on aika saatanan ärhäkät. Ärhäkät käämit. Mutta joo. Toimii hyvin. Mulla on täällä muuten House of Vaporsin uusinta litkua, mutta mä otan sen erikseen käsittelyyn jossain vaiheessa, ei tässä videossa. Mut hyvin toimii. Okei. Titanilankaa mulla ei oo, enkä sitä käy, enkä sitten TCR-kurven, mitä tää tarjoaa myöskin. Eli. Me laitetaan se nikkelille takaisin ja 3 painallusta ja sitten miinuksella päästään selaamaan, anteeksi, plussallahan me päästään sitä selaamaan, puhun läpi ja päähän. Noin, plussalla päästään selaamaan, niin TCR 120 M1, se on siis M1, no ne muistipaikat joo.
Mutta mä en ole tuohon moodiin perehtynyt laisinkaan. Enkä myöskään sitten tähän smart-moodiin. Mulla ei mitään hajua, mitä nämä tekee. Koska yksinkertaisesti ei ole ollut aikaa eikä siinä mielessä niin kuin mielenkiintoa. No, aika on tullut eniten vastaan tässä. Mennään tuolla nikkelillä uudelleen, mä heitän eipäs. Ei mennäkään nikkelillä. Mennään teholla. 1, 2, 3. Noin. Ja sieltä poveri. Noin. Ja laitetaan velocity päähän, jossa mulla on kanttaalit. Muutoin muotokieli otetaan tohon aistiksatanen. Paksuus aika pitkästi sama. On tää vähän paksumpi tää kuboidi, mutta toi on sentin pidempi toi aistiksatanen. Ja ihan pikkasen ohuempi. Ihan siis inasen verran ohuempi. Mitäs muuta? Venttausreijät pohjassa, niin kuin kuvaan kuuluu. Hyvä, selkeä näyttö. Ihan täydessä auringonvalossa ei näe, mutta toisaalta se nyt on OLED-näyttö. Joten se on vähän haihattelua, että sen näkiskään missään niin kuin ihan täysin kirkkaassa auringonvalossa. Mutta ihan riittävä. Plussa ja miinusta yhtä aikaa painamalla saadaan näppäimet lukkoon. Ei tee, se tulittaa, mutta ei säädy. Ja plussa ja miinusta taas uudelleen painamalla pohjassa hetken aikaa, niin key unlock, ja sitten päästään säätelemään sitä myös. 5 napipainalluksen pois ja päältä, pois päältä ja päälle. Noin. Tässä on pari huonoa juttua. Mennään takaisin yläkuviin, niin mä kerron mitä ne on, mutta tässä lähikatsaus. Näin, otetaan vähän mikkiäkin lähemmäs. Mä tykkään. Kyllä. Mutta tossa on pari semmoista isoa, mitkä vie pisteitä alaspäin. Paino ensinnäkin. Tää on aika järkyttävän painava näin pieneksi laitokseksi. Siinä tosi vaihtokauppana on sitten taas se, että tässä on rakenne kuin tankissa, siis panssariajoneuvossa. Tää on todella jykevä. Tää on aivan uskomattoman jämerä. Toinen huono puoli on se, että tää imee akkuja. Silloin kun nuo akkumittarit, akkupalkit näyttää, että ne olis loppu, niin alimmilleen mitä tää on vetänyt ne akut, niin on 3,3. Tai 3,2 itse asiassa, taisi olla 3,28, mitä laturi näytti. Mun makuu vähän turhan alas, toki se on vielä siinä varorajoilla, mutta jos sulla on huonot akut esimerkiksi, niin se voi olla vähän turha rankka kokemus sille akulle. Riippuu tietenkin akusta, mutta soisin, että tää jättäisi siihen 3,5 volttiin, niin kuin esimerkiksi T150. Tämän sanottua, niin taas sitten hyvä puoli on se, että tässä oikeasti kyllä kestää se akku. No, ihan luonnollinen johtopäätös siinä mielessä, että se, tai akut, koska se purkaa niitä enemmän. No, hyviä puolia sen rakenteen lisäksi. Vartoos nyt kun mä funteeraan, mitähän mulla oli mielessä. Tuo lämpörajoitus toimii oikeasti todella hyvin. Näyttö on todella selkeä. Teho-moodi toimii todella hyvin. Ja 150 jälkeen tämä ilmeisesti antaa ihan suoraa tehoa, niin kuin pitäiskin noista akuista. Eli ei kuulu sitä säksätystä, että se rupesi pulssittamaan niin kuin Snowwolf teki. Ei huono ollenkaan. No, pari esteettistä hommaa. Ei ole USBlle suojusta. Sinne menee mähnää. Ja tämän painon lisäksi, tää on todella liukas. Tää on lakattua. Tää ei ole ainoastaan harjattua rosteria, vaan tää on lakattu vielä sen päälle. Tää on todella liukas. Varsinkin jos sä drippailet. Niin kuin tämän dripperin kanssa on monta kertaa käynyt. Ne, jotka drippailee, ne tietää. Aina jollain tavalla jossain kohtaa on mehua käsissä. Tästä tulee todella liukas laite sen jälkeen. Mutta siinäpä se oikeastaan sitten onkin. Tää on hyvin tehty. No ainoastaan tuo USB-sijoittelu, se olisi voinut olla tuolla alempana.
pari kertaa kusassu joku tankki tai dripperi tai muuta vastaavaa, niin sitten kun se rupeaa valumaan sen este, niin totta kai se menee ihan ensimmäisenä tänne. Muita koloja tässä ei sitten semmoisia käytännössä olekaan, mihin se voisi mennä. Nappi, erittäin naksuva, hyvä, jämäkkä, semmonen hyvä tuntuvaste. Plussa ja miinus voisi olla vähän enemmän koholla. Tässä on keinukytkin käytännössä vaan. Ja ihan ok sekin. On niitä huonompiakin ollut. Huomattavasti huonompia. Tää Jussi osti tän muistaakseni Mikkelistä, Mikkelihöyryä, tai Vapers Meet and Greet Mikkelihöyryä tapahtuma. En muista mistä kaupasta osti paikan päältä, mutta miittitarjouksena olisiko ollut 60 vai 50. Siihen hintaansa nähdä, että tää on erittäin hyvää vastinetta rahalle. No kelle tää on? No. Toiseksi tai kolmanneksi laitteeksi oikeastaan vasta. Ei vasta-alkajan laitos ei ole ollenkaan. Johtuen jo ihan pelkästään tuosta valikkorakenteesta, josta tiedä mitä sä teet, koska lämpörajoitukseen ei kannattaisi mennä varsinkaan itse rakennettavien käämien kanssa ennen kuin sä tiedät mitä sä teet ja oot sisäistänyt edes jollain tapaa omillain. Ja sitten se, että sopiiko nikkeli sulle, sopiiko titaani sulle, sopiiko rosteri sulle ja näin poispäin. Yleensäkin tämmöiset laitteet, mikä menee yli 100 wattin heti heittämällä, niin en suosittele vasta alkajille muutenkaan. 3. laite oikeastaan tää voisi olla. Mut summa summarum. Tästä tulee nyt jo tosi pitkä video meikäläisenkin mittapuulla näin yksinkertaisesta asiasta. Suosittelen, kyllä. 1 peukku heilahtaa ja puolikas. Hinnalle vastinetta toimintoa löytyy kaiken näköistä valinnanvaraa, valinnanvapautta. Hyvä jousitettu pinni, erittäin jämäkkä rakenne, kierteet on sulavat. Ei tässä ole oikein mitään valtavan isoja miinuksia. Toi paino on semmonen, mutta se ei ole ratkaiseva tekijä. Mun mielestä tämmöisessä laitteessa ollenkaan. Siihenkin tottuu. Toki mäkin käytän aika paljon rintataskussa, niin paita vähän retkottaa välillä. Mutta suosittelen. Mä laitan valmistajan linkin, koska mulla ei ole mitään hajua, mistä Jussi tän on ostanut. Mä en muista. Enkä aio kysyä, koska en promo yhtään mitään kauppaa tässä videossa nyt. Me höyrytään taas. Mä jatkan vähintäänkin haastavaa torstaita. Ja nyt mä oon niin karmana ja äijä näköjään nyt tässä kohtaa, että mä menen ajelemaan Kuontalon. Höyrytään taas.